Aalto 2 on parikiloinen satelliitti, joka on kooltaan noin 20 senttiä kertaa 10 senttiä kertaa 10 senttiä. Omituinen antennihässäkkä sen päällä on niin sanottu Langmuir-sondi, joka mittaa sähköisesti varautuneen kaasun, elektronien tiheyttä ja lämpötilaa. Jännää Aalto 2 on se, että se on osa QB50-nimistä nanosatelliittien parvea. Tätä kansainvälistä hanketta koordinoi Belgiassa oleva Von Karman instituutti, ja siksi kaikki tähän QB50-konstellaatioon kuuluvat satelliitit rekisteröidään Belgiaan. Mukana hankkeessa on 23 valtiota ympäri maailman, ja sen tarkoituksena on tutkia maapallon ympärillä olevaa niin sanottua termosfääriä, eli ilmakehän rippeitä sisältävää aluetta, joka on noin 200 ja 400 kilometrin välissä. Se on hyvin kiinnostavaa seutua siksi, että siellä maa ja avaruus ikään kuin kohtaavat toisensa. Sitä ei ole tutkittu paljoakaan, koska se on hieman liian matalalla satelliiteilla tutkittavaksi ja liian korkealla taas maan päältä sondattavaksi. Pienten satelliittien parvella sen sijaan tutkimus onnistuu kätevästi ja näin havaintoja saadaan samanaikaisesti eri puolilta maapalloa eri korkeuksilta. Nimensä mukaisesti QB50 kuuluu 50 satelliittia, mutta nyt niistä lähetetään avaruuteen 28. Ne viedään kansainväliselle avaruusasemalle ja vapautetaan sieltä muutama kerrallaan avaruuteen alkukesän kuluessa. Satelliitit putoavat vähitellen alaspäin ja tuhoutuvat lopulta ilmakehään törmätessään noin 2 vuoden kuluessa.